No niin. Nyt on semmoinen tilanne, että ollaan täällä. Rata odottaa tuolla ja on tiedos kaikkia hyppyjä kaikkia. Ei ole ikänä tullut tämmöisen laittua, mutta nyt lähdetään. Sitä löytyy meillä vähän ärtsetärää, XP:tä. Sitten on tämmöinen turpomalli. Moskitoa TV:stä pikkasen käsitellyt. Että. Sitten meillä on täällä vähän oma ässä mukana ja sitten löytyy täältä muutama ässä lisää. Siellä. Sitten saatiin tänne vielä tommonen kannami mukaan, niin nyt on hyvä vertailla vähän laitteita. Siinä on kaksi turpoa meillä nyt sitten. Ja katsotaan nyt paljonko tänne väkeä tulee. Mutta jos ei katon kautta mennä ympäri, niin tuo sitten on onnistunut päivä, vaan mitä sanoo Moskito ATV tähän? Mennäänkö katon kautta? Katon kautta ja tulee kyllä aurinkoinen mahtava päivä. Heti kun tuota tuli kannami pihaan, niin tuli aurinko. No. On sitten tuota. Jää nähtäväksi, mitä tästä tulee. Kyllä. Ja ensimmäiset jo harjoittelee. Täytyy lähteä varmaan kans kattoo vähän, mikä monen rata meillä on. Niin, lähdetään tutustumaan vähän tuohon reittiin, että pitää sarvikoneen nyökä, kun tää on vähän tutumpi vehje ehkä käteen. Että en ole tosiaan ikänä käynyt tämmöisellä radalla, että tää voi olla aika mielenkiintoista leikkiä vaihteeksi. Että eihän sitä tiedä vaikka innostus täysin tähän juttuun. Varmaan että pitkä puoli.
mä en kuulee jo lenkki, niin tuntuu kyllä aika komeelta. Kohta päästään oikein ajamaan. Aika komiasti lähti niinku liikkeelle, että Hanikoski päästää ja ekaa kertaa nyt lähti tolla kokeilemaan. Sitten sieltä Maverickia perään. Siinä ne ajoi nuo sarvikoneet, eikö nuo koppikoneet jo ensimmäiset 5 kierrosta tai 5 konetta, mutta täytyy lähteä sinne nypärjää, kun kai ne sieltä sitten tulla. Thank you.
mahtava. Hieno fiilis tuleva. Hiki tulee ja... On kyllä komeet. Ei oo tullut käytyä koskaan tämmöisellä. En oo muuta kuin sorateita tällä ajellu. Aipa se kohta tulee sitten. Thank you.
ei näe mitään. Se on aina tuo sama vesilätä kuin tuolla, niin silloin präiskähtää. Yli meni. Häh? Yli meni. En mä tiedä, kun tuntuu, että nenälle tulee alas. Ei se mitään. Ne. Nyt ollaan Turpon kyytis. Lasi on vähän suttunen, vaikka sitä vähän tuossa pestiin, mutta voi olla, ettei tästä kamerastakaan näy mitään, mutta ajetaan nyt kuitenkin. Thank you.
oli nätti hyppy. Vauhti oli nyt kohdallas, että... Mennään vähän kokeilee. Onko siinä eroja tohon Valkkeriin? Vähän jäi lyhkäiseksi ryhty, mutta kyllä siinä heti huomaa. Huomaa alustas kyllä, että nätisti kyllä ihan alas. Että kyllä tälläkin toimeen tulee ihan. Ei siinä mitään, että hiukan täytyy katsoa. Ei. Ihan ajaa, että kyllä sen Valkkereella huomaa, että eihän sitä saa pohjaamaan oikeastaan millään. Se on tämä komeet. Tää on semmonen laji, että tänne täys saadaan nyt paljon muitakin merkkejä, että täällä näkee oikeesti sen, mitä se kone on, ja ei oo tuurin peliä niinku tuolla suoajoissa, että suosittelen. Sieltä vielä XP tulee, että kaasupohja on vaan, mutta ensimmäistä lenkkiä ajaa kaveri, niin kyllä se silti pehmeästi tuokin ottaa nuo montut näköjään. Tulee Moskitoa TV, tää juniori. No. On ne hienoja vehkeitä vaan.
tämä vaakulle laji, saatana!